Hei kaikki, ja tänään me pelataan jälleen kerran kauhupeliä. Juu. Mulla on akkoissa, niin kuin näette. Tän ei vielä tehdä. Tään 1000 minuuttia. Olen hyvin pahoillani. Ei kiitos ehkä mitään. Mä oon virkillisestä ykkösellä. Miten tää jäi muihin? Pitääkö näitä avaimia niin kuin grannis vai mitä ihmettä? Koska mä en tiedä. Mä kuulostan vähän kipeältä, mutta mä en oo varmaan kipeä. Mä en tiedä. Siis. Okei, niin kuin nyt se poppas tähän vihdoin. Mä en sit halua pelästyä tätä ukkelia. Kiertää ympyrää. Menee oire. Mitä järkeä nyt ympyrää? Tittit. Mikä on se? Mitä? Niin, kattokaa niin, että se näyttää. Ällättävä. Seuraava mä tein, kumpi on parempi. Granny vai tää? Mun mielestä ehkä Granny voittaa. Se kaataa mun mielipide. Mun. Puhun tätä mä murretta. En niin murretta. Tai niin. Ei, älä tuu, älä tuu. Nyt on ääni kuunnelkaan sitä. Hyvä. Tää oli tosi lyhyt, koska mä tiedän. Tää oli 2 minuuttia, koska akku, koska mulla on täällä 10 akkua, niin anteeksi, mun täällä on mikään nykkää. Mut siis, oho. Tässä taisi tää video olla. Se olisi ensi videon.